mielestä. Ei kukaan pysty elämään elämänsä sillä lailla, ettei se vaikuttaisi johonkin muihin ihmisiin. Että kyllä se mun mielestä on, että on se ihan oma päätös, haluaako ihan vapaaehtoisesti mennä jonnekin kännäämään tai jotain tällaista. Ei se sitten, että jos se aiheuttaa niin pahaa mieltä jollekin perheenjäsenelle, niin ei se nyt sitten ehkä enää ihan oma asia ole. Niin pitäisi kuitenkin katsoa sitä omaa juomistaan ja muidenkin vähän silleen, että jos menee yli, niin sitten pitää puuttua. No kyllä sillä on vaikutusta, mutta en mä usko, että siinä, niin kuin, ei se ainoa tekijä ole siinä. Voi olla käyttänyt vaikka omat kaverit käyttäjät. Sillä on aika paljon vaikutusta silleen, vaikka nuoret nykyään aika paljon sanoo sitä, että niin kuin, ne on itsenäisiä. No onhan sillä silleen, että jos ne puhuu vaikka koulussa koko ajan, että tänä perjantaina mennään juomaan, niin sit se on vähän silleen painostusta. Tai jos on joku kiva niin kuin kaveri-ilta, niin sit ne ottaa siellä alkoholia ja sitten ei itse ota ollenkaan. Niin sit on vähän silleen, tuntuu silleen painostavalta, että pitäisikö itsekin ottaa. No nuorellahan on silloin se turvan tunne ja se, että hänestä välitetään, että hän on sen perheyhteisönsä jäsen, olihan sitten missä hyvänsä. No en mä tiedä. Mä oon vähän sitä mieltä, että ei niiden kyllä kuulu tietää, että kyllä se perustuu niin kuin luottamukseen tai pitäisi perustua. No mulle on ainakin tärkeää, että mun vanhemmat tietää, missä mä oon, koska mulla on hyvä luottamus ja tosi hyvä suhde mun vanhempiin, niin sitten mä en haluaisi pettää sitä luottamusta, jos mä vaikka sanoisin, että mä oon jossain muualla, missä mä en oo. No enpä oikeastaan tässä, koska ihan niin kuin lapsen terveyden kannalta. En koskaan. En ostais, mun mielestä ei oikein. No en mä ehkä ihan sillä niinku ostais siinä mielessä, että ole hyvä ja mene juomaan, mutta saattaisin mä jossain juhlissa niinku tarjota ihan niinku sillä periaatteella, että siitä sit niinku oppii, että alkoholia voi käyttää viisaasti ja näin. Ei mun vanhemmat ei oo tarjonnut, enkä pidä, että olisin kärsinyt mitenkään siitä, että ei oo tarjottu. Tietenkin sillä omalla esimerkillä. Omalla esimerkillä. No nimenomaan sillä hyvällä esimerkillä ja oikeanlaisella valistuksella. Että sitä ei todella juoda pullokaupalla, vaan niin kuin pikkasen nautiskellen silloin tällöin semmoisessa tilaisuuksessa, mihin se sopii. No, yksi aika vahva on mun mielestä, että jos vanhemmat on absolutisteja, niin mä tunnen monta ihmistä, joiden vanhemmat on absolutisteja ja niistä kukaan ei oikein ole motivoitunut käyttämään päihteitä. Koti on se kaikista tärkein. Mitä siellä kodissa tapahtuu? Mitä siellä kodissa tapahtuu? Juoko siellä äiti ja isä? Ja antako ne sen perjantai-pullon lapsille? No kai siitä niin pitää vaan puhua. Ja se, että se ei ole sellainen tapu, mä luulen, että koska kaikki mikä on kielletty, niin kiinnostaa tietysti jäsenä.